Moikka kaikki! Eli tässä joulukalenterin 4. luukussa mä ajattelin tehdä tällaisen miten mä aloin vuokraamaan karpaloa videon. Ja ajattelin nyt tehdä tosiaan videolla sen takia, koska videoita ollaan sanottu, että mieluummin videoita. Ja sitten ei oikeastaan aikaakaan nyt kirjoittaa. Ja siis kaikki alkoi 8.1.2012 perjantaina, kun mä menin Liisan mukaan, eli ton saman kyseisen henkilön, kenen kanssa mä pidän tätä blogia, niin menin mukaan, kun Liisa koiratsasti Jovanin. Ja silloin mä näin karpaloa ekaa kertaa siinä kentällä, kun sen omistaja oli ratsastamassa sillä. Ja koko ajan vaan hoin, niin kun poni meni ohi, että onpa sepä poni. Ja sitten mä vaan ajattelin, että voiko olisi kiva vuokrata ponia. Mä silloin tiesin, että etin uutta vuokraponia vanhan tilalle, kun vanha jäi jo ihan liian pieneksi. Niin kyselin sitten sen jälkeen, kun Liisa oli koiratstanut, kun mentiin lämmitettyyn huoneeseen sinne taukotupaan, niin sinne kun mentiin, niin kyselin kaikilta, että tiedättekö te ketään, ketä voisi alkaa vuokraamaan. Ja sitten yksi Minttu ehdotti karpaloa. Ja karpalon omistaja oli itse asiassa siinä kyseisessä huoneessa silloin. Ja sitten mä kysyin siltä, että olisiko mahdollista. Ja se sanoi, että se tarvisi jonkun lyhyen ja kokeneen vuokraajan. Ja sitten mä sanoin, että mä oon aika lyhyt ja en ole kuitenkaan mikään ihan aloittelija. Että kelpaisinko minä. Ja sitten puhuttiin vielä samana iltana Facebookissa ja sovittiin sitten koiratstuspäivä. Ja kun menin koiratstaa karpaloa, mä muistan, se oli kai tiistai. Ja tiistai tai maanantai. Tai olisiko ollut torstai? No en muista, mutta kuitenkin 24.1.2012 niin menin sitten kokeilemaan karpaloa. Ja Karppi oli jotenkin tosi semmoinen symppis ja ihana kilttiponi heti alusta alkaen, kun sitä harjaili ja haki tarhasta ja näin. Ja sitten aina, kun mä menen ratsastaa uutta hevosta, joka ikinen kerta oli ihan mikä hevonen vaan, niin mulla aina kaikki tutut tietää moi vaan. Niin aina sellainen kauhean paniikki iski, että apua, menen uudella hevosella, apua. Niin sitten tuli Karpinkin vähän sellainen, että hui, apua, uusi hevonen taas. Mutta Karppi oli kuitenkin tosi kiva ja se jotenkin tuntui niin kivalta ja täydelliseltä heti, vaikka Karppi ei silloin kyllä osannut oikeastaan kunnolla nostaa edes laukkaa. Mutta jotenkin tuntui tosi kivalta ja hyvältä. Ja sitten vielä kun paras kaveri on samalla tallilla, niin sitten jotenkin ajattelin, että olisi kiva muutenkin käydä sillä samalla tallilla sitten. Ollaan Liisan kanssa aina käyty samalla talleilla, niin jotenkin olisi kiva käydä vieläkin. Ja sitten me sovittiin, että alan vuokraamaan karpaloa. Ja niin, sitten alkoi normaali arki vähän ja sovittiin torstai ja sunnuntai vuokrauspäiviksi heti alkuun. Ja vieläkin on samat vuokrauspäivät. Mutta alkuun se nyt oli vähän sellaista, että tutustuttiin poniin ja piti koko ajan olla puhelin kädessä, että pystyi soittamaan omistajalle, että miten tämä juttu tehdään ja missä on toi ja näin. Mutta sitten jotenkin nyt musta on tullut karpalon omistajankin kavereita, niin sitten ei jotenkin ole sellainen kauhean paine koko ajan, että apua, mitä mä teen nyt ton ja mitä mä teen tän ja apua. Vaan jotenkin on tosi jotenkin rentoa ja sellainen ja ei jotenkin silleen tosi hyvän vuokraponin sain. Mä rakastan karpaloa, se on täydellinen poni mulle. Että ihan tarpeeksi osaava mulle ja tarpeeksi kiva ja hyvä ja näin. Ja sit vielä karpalon omistajakin on ihan hyvä, ettei tullut mitenkään käränkkämummoa, joka huutaa ja pitää olla kauhean tarkka kaikesta. Ja sitten talli on lähellä. Ja tallilla käy mun kaveri, joka on kanssa lähellä ja tallilta sain tosi paljon hyviä ystäviä ja jotenkin kävi hyvä tuuri ja näin. Ja niin, vieläkin vuokraan karpaloja ja vielä toivottavasti vuokraan pitkään, elikkä siis hyvä löytö. Kiitos Minttu, että vinkkasit ja hyvä, että kävin katsomassa Liisan kanssa, kun koiratsasti Liisa Jovanin, niin löytyi sitten karpalokin.
Että en tiedä, kellään muuten meisin ja mitä muuten tekisin, mutta nyt näin. Ja niin tällainen joulukalenterin luku tällä kertaa. Toivottavasti ei nyt ollut ihan kauhea, kun mä vaan höpöttelin. En ole ennen tällaisia höpöttelyvideoita, mutta oli kerrankin asiaa. Niin tällainen tällä kertaa. Ja pahoittelen, että tätä tulee nyt vähän myöhään illalla, mutta toivotaan, että kelpaa. Kommentoikaa, mitä tykkäsitte ja niin. Ja huomenna muuten tulee meidän eka semmonen kauhujakso, meidän sellainen sarja, että toivottavasti tykkäätte siitäkin. 7 jaksoa tulee, huomenna tulee eka. Että huomenna sitten kaikki meidän blogin pariin, että näette sen uuden videon, mutta eipä sitten muuta. Moikka!